Nyt tulee vittu uutisia, saatana. Ja illan aiheitamme. Lipponen lukee Pornoa. Kalle Merisara ajoi autolla päin puuta Volvolla. Ja sitten sää! Joo, vittu pohjoisessa paistaa lunta ja vittu etelässä sataa aurinkoa, vittu Kemissä on hullu saatana. Se oli ihan hullu saatana, sinne ei kannata mennä tuolla Keski-Suomessa, Kemi on ja vittu Suomenlahdessa on El Niño, vittu kova tuuli 300-750 metriä. Ja vittu nyt on saatana runonpätkylää vittu loppu. Ja munakarva nousee ja pillukarva laskee. Ja spermat poriskahtaa. Tui. Nyt musavideo! Hoitakaa vittu! Kävelin perseessä! Pirukarva nousee, munakarva lentää! Ylös sauhuu! Haistakaa vittu! Kävelin perseessä! Pirukarva nousee, munakarva lentää! Ja siinä oli hieno musiikkivideo. Ja nytten on vuorossa keskusteluohjelma. Mitä kuuluu? Ja ensimmäinen haastateltava on ennustaja Juha Kööri. Juha Kööri, oletteko homoseksuaali? No kyllä. Mikä on korvalappujen salaisuus? No, sen kerromme huomenna. Okei, toinen haastateltava on Nigel Maksanen. No, Nigel, mitä mieltä olette väitteistä, että olette vetäneet koiraa perseestä? Ja kakkia kanssa. Ja sitten kolmas haastateltava Paavo Lipponen. No Paavo, mitäs? Minkälaisia pornolehtejä te luette? Kiitos. Ja siinä tämän päivän haastateltava. Onneksi! Nytten on luvassa rankkaa pornoa. Tämä ohjelma oli omistettu Paavo Lipposelle. Toivottavasti piditte siitä muutkin katsojamme. Siinä oli erikoisen hyvää pornoa. Ja nyt seuraa karmiva kauhuelokuva nimeltään Kuolema. Uaaah!
Rallala, on niin mukavaa käydä täällä puistossa illalla. Nyt sä kuolet. Apua! Ai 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 ai. Homo kuoli. Kirkko helvettiin. Siinä olikin tämän päivän uutiset. Näkemiin.